tänään me kaivaudutaan tällä tavoin tosi syvälle muistoihin. Eiköhän nyt olla tarpeeksi syvällä. Aika mennä. Elikkä siis tänään reagoidaan mun ensimmäisen Stumble Guys-videoon, joka on tullut jo yli vuosi sitten. Siis aivan käsittämätöntä, miten aika vaan kiitää. Ja oi vitsi, kun sattuu jo nyt, ennen kuin edes aletaan katsoa tää videoa, noin viikset sieluun. Kansi katsoa toi tallenne. Joku oli valmis maksaa 500 €, että se pääsee mun viiksistä eroon. Ottakaa teidän jääteenne, limunne, vedenne, mitä tahansa, ja nauttikaa tästä. Ennen kuin me mennään syvään ja hyisen kylmään päätyy, niin hei, meillä on täällä joku paketti avattavana. Syksyn kylmät ja pimeät illat on ihan nurkan takana, niin joku katsoja päätti pitää huole mun jaloista villasukilla. Tää on kissallekin lelu. Paku tykkää. Näissä on jokaisessa sukassa vähän niinku joulufiilistä mukana. Haripon karkkeja. Tää ei oo todellista! Löytyy tämmönen musiikkitikkari. Tää on ihan huippu, mulla oli joulukalenterissa tämmönen. Ja käsikoru. Ei kun tää on vissiin avaimen perä. Vielä parempi. Ei vitsit, nää lämmittää mieltä ja myös jalkoja. Mutta huom, tää ei ollut kaupallinen yhteistyö Victor 7V ja Heinin kanssa. Lähetäänpä nyt nostalgisoimaan mun ensimmäisen Stumble Guys-videon pariin. Ja villasukat jalkaa, sillä nyt mennään. Pakko siis sanoa, että toi pikkukuva ei on niin paha. Toi vois olla pahempi. Noi viikset, äärimmäisen paha. Mä oon näyttänyt ihan Hulk Hoganilta. Ja videon nimi on tosiaan suomalainen Fall Guys-kopio. Parempi kuin Fall Guys. Tää video on tosiaan tullut 24.8. eli yli vuosi sitten. Harmi, että mä oon missannut meidän vuosipäivän, mä oon pahoillani. Mut juhlitaan sitä nyt näin vähän jälkikäteen. On jotenkin ihan superhyvä fiilis palata tänne alkuaikoihin. Katsotaan, miten tää lähtee käyntiin. Mitä? Tässä on kunnon jännitysmusiikki. Mä en muista siis yhtään, mitä tässä tapahtuu. Varmaan haetaan eka voitto ainakin. Ei! Siellä mä oon! Ei, noi viikset, herra Jeesus, siis mä keskityn vaan niihin. Hyvä musiikki. Huh. Siis noista kahvoistahan vois roikkua kuin jossain liaanissa ja mennä vaan sillä... Alsio soittaa. Sillä on varmaan jotain tärkeää asiaa. Moro! Moro! Mitäs puuhaat? Kuvaan videoa just nyt. Joo, ei mä vaan mieti, että... Mä ostin Primea kaupasta, niin mulla tuli sut mieleen. Okei, hei tota, nauti Primeista ja kerro heti miltä maistusi. Asia moi. No, sehän oli tärkeä ilmoitus. Alsio kävi jostain Prime juomaan. Alsio on siis kaveri, joka on ollut noissa 24H-haastissa mukana. Monelle tuttu kaveri, okei jatketaanpas nyt tätä videoa. Mä oon selkeesti jotain sanomassa nyt tästä pelistä. Vähän epäileväinen olin. Mä kattelen tätä selkeesti sillä, että mitä ihmettä. Tommonen pikseliukkeli tossa seisoskelee. Ja sit mennään takas. Hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Mitä ihmettä? Mä näytän kyllä ihan ihmeelliseltä kaikin puolin tossa. Ja toi tausta on niin tuhottoman tylsä. Nyt täällä sentään tapahtuu vähän edes jotain. Mitä asiaa, Pranu, sulla on? Eikäläinen on Pranu. Ja tänään me pelataan tämmöstä Stumble Guys nimistä peliä, joka... Kyllä. Tämmönen Stumble Guys. Täys Fall Guys -kopio. Mutta tää on puhelimelle. Fall Guys ja puhelimelle. Ei, mä en pysty kattoon tota näiden viiksien takia, mutta yksi hauska, äärimmäisen hauska juttu täällä on, että mä näen vihdoin, että mikä on ollut aikoinaan mun player-nimi. Ja muutenkin niin hullua nähdä, että mulla on 0 kruunua, 0 voittoa. Ja mä oon näin, mä ollut XVFK4JRXX. Käydäänpä nopea kurkkaan, paljon mulla niitä voittoja on nyt. Joo, no on tässä vuodessa sentään jotain tapahtunutkin. 489, melkein 500, ottakaa vaan sitä. Okei, mitä muuta asiaa sulla on? Joten tää on yksi Apple Storen ladatuimmista. Niin se oli tollon tosiaan. Siin nyt se on siellä 22. Idean tähän videoon mä sain muuten Snipuksilta, joten käykää kattoo noin jostain tosta ylänurkasta tai lisätiedoista Snipuksin video, jossa se reagoi sen ensimmäiseen videoon. Snipuksin ekasta videosta ei oo ihan näin kauan, mutta siitäkin oli tosi kauan. Muista jättää hei like tälle videolle. Oho! Hei! 50 likeä ollaan pyydetty. Saadaanko hei me tälle videolle 50 likeä, please? Siellä on hienot efektitkin mulla käytössä. Vaihdetaan täältä nimet, otetaan jotkut ilmaiset palkinnot ja lähdetään testaa. Kattokaa, niin, täällä näin. Nimi, täällä. Pranu. Se on viety. Ei! Pranu YT-nimellä me lähdettiin liikenteeseen silloin. Ja eihän se siitä siis kaukana nytkään ole. Nyt siinä on vaan PR pystyviiva Pranu YT. Jee, mikä ilmainen palkinto. Kattokaa tätä kauppaa muuten. Mulla on vähän ikävä tätä oikeesti. Täällä on yksi
spinni joka päivä. Kyllä. Ja lisää spinnejä, kun katsoo videoita. Jep, katsotaanpa mitä täältä tulee meidän ensimmäisestä lakispinnistä ikinä. Veikkaan, että tokeneita. Okei, okay, katsotaan mitä täältä tulee. Totta kai tää on tälleen niinkun pelillistetty. Kyllä. Saadaanko 10 gemiä heti, okei. Okay. Melkein tuli rare tommonen irokeesi. Sä et yleensä oo noin innoissaan kyllä rareista. Paitsi jos on joku skini, joka sulta puuttuu. Täältä ei katota videoita. Ei haluttu katsoa mainoksia. Oisit vaan kattonut. Vai ei katota, ei. No. Kato nyt. Kato. Hyvä. Vitsit, mikä huippupeli täällä onkaan meillä demottavana. Laadaanko me täältä uudestaan rullapyöriin? Tuli rare irokeesipää tai joku muu ukkeli. Ja oli Epic Yeti. No niin, nyt tulee äijä. Nyt tulee joku äijä. Yes. Kyllä, sieltä tuli. Saatiin tommonen jenkkifutaaja. Tällä me taidetaan lähteä hakemaan myös eka voitto. Nyt. Onpa kiinnostava nähdä, mikä tulee olemaan eka mappi, jonka mä oon ikinä pelannut. Mikä kenttä sieltä tulee? Niin. Ei, täällä on toi footi. En tykkää edelleenkään tiimipeleistä. Mä inhoon noita tiimipelejä. Kyllä. Ranu ei oo muuttunut mihinkään vuodessa. Tai selkeesti on. Cannon Climb tulee ekana. Hyvin paljon samalta. Mä siis vertailen tässä nyt tätä tosi paljon Fall Guysiin. Onpas jännä, täällä on pääosin botteja pelailemassa. Sitten me lähdetään nyt jännittää. Väistellään. Ei, mä skippasin sen! Mä ihan varmasti osuin siihen heiluvaan juttuun. Todella tyylikkäästi ja sieltä tulee keiloja päälle. Miks mä en hypit tai mitään? Tää näyttää ihan jotain bottimeiningiltä. Keiloja tulee, tosta välistä. Älä nyt siihen! Nyt vähän otettiin damakeja. Oi, nyt tuli keilakin päälle. Siis kyllä niin kovasti haluaisin, että nyt hyppäisin tosta noin tonne oikoreitille, mutta ei siitä niin läpitte ja... Ei osuttu ees tohon. Oi, sieltä syöksylä maaliin. Ihan hauska mappi. Yllättävän hyvin toimii puhelimella. Mielenkiintoinen analyysi. Voi sä et tiedäkään, mitä kaikkea sulla on luvassa tän pelin ääressä. Voittaa siltä, että nää on aika paljon nopeampia nää pelit, koska sen takia mä tykkään kyllä Stumble Guysista. Fall Guysin pelit kestää paljon pidempään. Mitä ihmettä, siis mä struklaan tänkin kanssa. Tuolla on toi oikee reuna, jota pitäisi mennä, mutta ei, mä oon täällä bottien kanssa linjassa. Hei, tää heiluripätkä. Totta kai nykyään mä menen tuolta oikeasta reunasta tän, mutta tässä tulee varmaan damake sattuu. Joo, kyllä, nyt lentää Pranu. Tää näit ei väistelty putti sinne alastaan. Meni. Kai mä nyt pääsen jatkoon, sit tipuin uudestaan. Ei luovuteta vielä, hei. Yks pääsee enää jatkoon. Me ei päästy ekassa pelissä edes finaaliin. No, mutta nyt me ollaan pääsemässä meidän ensimmäiseen finaaliin. Tätä tosta. Tosta noin, oi että. Neljäntenä maaliin. Hyvä Pranu. Qualified. Mikä on meidän eka finaali ikinä? Jungle Roll. Paha. Pyörivä pölkky. Alright. Mä en ollut tosiaan ikinä ennen Jungle Rollia mennyt tässä vaiheessa. Vaikealta. Otetaan toi vasen reitti tosta. Ai, tää on jo finaali. Kyllä. Kyllä. Sitä. Mua häiritsee niin paljon, tossa on jonkun takia hiiri näytöllä koko ajan. Mä luulen kokea, että se on mun hiiri, mutta ei, se on ollut tässä videossa toi hiiri. Ei, tästä ei kyllä tuu voittoa selkeästi. Ja sieltä. Hyvä. Kiire, kyllä sä voitat ne botit. Ui. Come on, Pranu. Voitetaanko me tää? Eka finaali ikinä. Ei voitettu. Joku muu voitti. Hei, täällä pyörii taas spinnit. Okei, me saadaan joku skini täältä Battle Passista. Ilmatteeksi. Mikä sieltä tulee? Rare! Pysähdy siihen! Uncommonia. Näihin aikoihinhan tässä pelissä oli vaan ne ihan OG spessut, elikkä Dynamitronia, Inferno Dragonia, joka mut löytyy täältäkin. Ja tätä ei ollut kaupallistettu silleen. En oo varma, oliko mitään special emoteja. Ja tän omisti vielä silloin Kitka Games, joka oli se suomalainen peliyhtiö. Asiat oli yksinkertaisempia. En ota käyttöön kyllä. Tommonen toi on ihan hieno. Super slide finaaliin. Pääsenkö mä tosta? Let's go, ei tiputa. Ei tiputtu mereen. Toivotaan, että tässä käy hyvin. Älä huu. Mitä täällä? Okei, hyppää. Okay, mitä sä ajattelet, että siitä pitäisi tehdä? Ajatteliks mä, että mä pääsen tuolta jostain raosta läpi? Mitä ihmettä? Okei, siitä olisi pitänyt hypätä. Oho, nyt on aika kujeilevan näköinen Pranu. Ei. Honey, tää on vaikee. Mut ilmeisesti me voidaankin voittaa tässä. Ei oo enää paljon videoa nimittäin jäljellä. Yksi on jo tippunut, hyvältä näyttää. Tulisko meille nyt se voitto? Kyllä mä uskon. Nyt näyttää niin. Kieltämättä hyvältä. Näin korkealla, mitä mä tein, miksi mä en tehnyt mitään? 4/7. Noniin, fokus. Mä lähden tonne ja tohon. Pelottavan näköistä. Sieltä tippuu yksi. Se on silloin 1v1 ja... Kyllä! Voitinko mä?
Yeah, come on! Mä en edes tiennyt, että voitinko mä. Siis jos joku olisi joskus kysynyt, ei mun mielestä oo, että mistä mä sain mun ensimmäisen voiton, niin en olis muistanut, että se tuli Honeydropista. Ja se on tullut sit tällaisella taktiikalla. Kattokaa toi keskittyminen. Se on todella, todella intensiivinen meininki. Tuolta tippuu Mr. Stumble. Mä jenkkifutariskinillä ollaan haettu meidän eka voitto. Mun täytyy muistaa laittaa jenkkifutariskini käyttöön, kun mä hain mun 500 voiton tossa lähiaikoina. Tohon aikaan parhaalla suomalaisella on 4700 kruunua. Nyt täältä löytyy 52 000 kruunua parhaimmalta, mutta niitä on varmaan jotenkin vähän huijattu. Minä ja entisaikojen Branu halutaan kiittää, että sä katsoit tämän videon, ja kiitos paljon kaikille uusille ja vanhoille, jotka olette ollut mun matkassa mukana. On ihan super uskomatonta ja hauskaa pystyä kattoo vuosi taaksepäin, kun hommat on niinku ollut vasta alueillaan. Tää vuosi ei olisi ollut todellakaan mahdollista ilman teitä. En mä voi kiittää vaan tarpeeksi mistään. Nähdään ensi kerralla, se on. Moi moi.